Kodin hyllyt ovat notkollaan aineita. Siellä on 16, 18, 30 eri purkkia, jossa on aineita, jotka eivät tahdo toimia kohteissaan. Mutta nyt ongelma on ohitettu. Me olemme kehittäneet tuotteen, joka toimii kaikissa ongelmakohteissa. Wonder Cream! Wow! Tervetuloa! Maila, sulla on pikku ongelma. Lika ja tahrat, Kim. Ja sä oot joutunut aikaisemmin viemään sun kaikki liinavaatteet, pöytäliinat, kaikki sä oot joutunut viemään ne kemialliseen pesuun. Kyllä ja varmasti, Kim. Mutta nyt ongelma on tiessään, sillä meillä on tuote sulle Wonder Cream! Wonder Cream! Joka poistaa tahrat kotona paikan päällä. Ole hyvä, levitä tästä ongelmakohteeseen ja hetken kuluttua ongelma on tiessään. Kiitos ja tattis, Kim. Tervetuloa, Leena. Hei, ihanaa, Kim. Mikä meininki? Tosi kiva meininki, Kim. Kuule, mun iho on aivan ihan näkkärillä aina pesu ja auringon jälkeen, Kim. Eli sä oot joutunut käyttää kuorintavoidetta, kosteusvoidetta, sä oot joutunut käyttää montaa erilaista purkkia ja kaikki, purnukkaa. koko hoitokin. Heitä roskiin ne, sillä nyt sä tarvitset ainoastaan yhden ainoan tuotteen ja se on Wonder Cream! Hei, on tosi vaikea uskoa, Kim, sun pitää todistaa se mulle. Ja sen mä totta vie teenkin. Tässä levitetään sun kasvoille ohut kerros Wonder Creamia. Okei, Kim. Näin lähdetään tästä nenän varresta. Ai ihanan näin. tuntusta, Kim. Se menee joka huokoseen. Joo, sen se tekee. Se alkaa imeytyä nyt ja se alkaa kihelmöi. Joo, se vaikuttaa myös kuorivasti. Ai, että. Se poistaa rypyt, se pehmentää. Taisi ja se mennä antaa silmäänkin. myös kevyen rusketuksen. Ei mitään hätää. Lopeta Istut jo. vähän aikaa siinä. Tullaan parin minuutin päästä katsomaan, miten Wonder Cream on vaikuttanut. Pererik, mikä meininki? Ihan hyvä, Kim. Näpäkän oloinen rellu sulla tässä Niin onkin. Mutta sulla on pieni ongelma. Ruoste ja helmatkin. Mutta, niin, sä oot joutunut aikaisemmin käyttää siinä, sä oot joutunut käyttää monenlaisia eri tuotteita, sä oot joutunut käyttää ruosteen irrottajaa, pohjamaalia, maalia, lakkaa. Mutta nyt sä tarvitset ainoastaan yhden tuotteen ja se on Wonder Cream! Pererik, tiedätkö mitä sä nyt teet? No? Sä levität tästä Wonder Creamia sun auton konepellin ruostekohtiin ja hetken kuluttua ongelma on tiessään. Anna levittää. Niin, Mailaa, missä mennään? Kuplintaa ja sihinää, Kim. Hyvä, hyvä Maila. Se todistaa vain sen, että Wonder Cream alkaa vaikuttaa. Odotellaan pikku hetki ja kohta tahra on tiessään. Leena, missä mennään? Kuule, pitäisikö panna poikki? Tää polttelee aika pahasti. Tot, istut vaan siinä paikallaan, niin kohta Wonder Cream on tehnyt ihanan työnsä, jonka jälkeen sun kasvot on kuin 6-vuotiaana. Sitä meni silmiin. Näin, ja Pererik, missä mennään? No, hilseilee ja renkaat puhkeskin. Hyvä. Se todistaa vain, että Wonder Cream alkaa vaikuttaa. Ja hetken kuluttua tulemme takaisin katsomaan, miten Wonder Cream on tehnyt ihmetyönsä.